vaikka täällä kehitettäisiin jotain ja toisessa pisteessä jotain muuta, niin sä pysyt ajan hermolla, kun monessa pisteessä tapahtuu koko ajan jotakin uutta. Ja sä oot mukana niissä kaikissa muutoksissa. Vaikka se ei ole päivittäistä, mutta kumminkin oot niin kuin ajan hermolla, että mitä täällä Lohjan kaupungissa tapahtuu, mitä tapahtuu Kultakartanossa, mitä Nummipusulassa on tällä hetkellä. Kun mä teen sairaanhoitajan työtä, niin osastotyössä se voi olla vaikka yksi päivä, niin sulla on pelkät lääkkeet tai lääkärin kierto. Ja se on ihan erilaista. Sä oot niin kuin terveyskeskusosastotyö on ihan erilaista kuin näissä palvelukotiyksiköissä. Lohjan kaupungilla on mahdollisuus kyllä kouluttautua vastuualueisiin. Esimerkiksi haavahoitoon tai joku erikoisalue. Silloin kun kauan sitten mä aloitin nuorena hoitajana, joo, ei ollut tällaisia kattonostureita. Silloin nostettiin asukas, potilas, joo, kultatuolissa. Ai joo. Tää helpottaa meidän työtä, joo, ja tää on sulle turvallinen ja mukava. On tullut teknologiaa. On tullut niin yksinkertainen asia kuin vaipat. Katsotte, silloin 34-35 vuotta sitten, kun ei ollut kunnollisia suojia, vuodesuojia, ei ollut vaippoja kunnollisia eikä muita, niin nämä helpottaa työtä ja nämä on miellyttävämpiä näille asukkaillekin. Kiinnostunut siitä työstä, mitä tekee. Nopea oppimaan uutta, innostunut, innostava ja vähän painesietokykyinen semmoinen, että ja sosiaalinen. Täällä on hyvä ollut kasvattaa lapset. Kyllä tämä jo pikkuhiljaa kodilta rupeaa tuntua.